mikä menee kiinni. No painanpa sitä ihan Pistää huvikseen palloja pohjaan nyt sitä. ilmeitä. No painan pois. Menee tonne saatanan... Mitä sä siellä traktorin takana puuhailet? Character menu. Pallo. Kokeillaanpa jos mä vaihan niitä kuitenkin tuolta. Me löydettiin glitchiä tästä pelin puki. Pitäisikö tehdä reportti? Katsotaas. Mulla on easy screenshot, et millä sulla on standardilla. Standardilla. Joo. Me syötiin pallojumiin tänne rekaa alle. Kokeillaas nyt kun mä laitan saman kuin sä. Se nyt melkein tuli. Älä potki sitä sinne. Se meinas jos tuli. Mä... Ei väärä suuntaan. Jos mä laitan saman no, kuin säkin, niin ei se toimi sittenkään. Toimiiks toi muka teillä? Toimii. Ehkä se on ohjaajan paskana. No ei se kyllä. Johan sulla on sareeri. Siis... Ei vittu, siis mähän painan... Vittu, mä painan optionsia, saatana. Mä muistin, että se tuli optionsista. No tietenkään se ei toimi. Mä oon maalilla, se tehkää maali. Mä painoin optionsia, enkä sharea, vittu. Tänne näin, väärä suunta. No, tää yks homppeli potkii tän tänne järveen taas. Se vittu sille ens korkealle näittekö? Meni tuon talo yli. Vitsi täällä nää lagaa nää tyypit ihan hirveesti. Se pallo. Vittu taas jumi. Mä jumitin. Voisi mennä tosta maalin läpi? Ei. Nyt se lähti. Pallo yli raja, no niin. Maaliva. Ai ai. No. Nyt se heitti sen tonne järveen taas. Noniin. No, se hävisi se pallo taas. Se on tälle. Olisiko tää vielä jotain? Mitä vielä hirveesti on mitään? Täällä täytyy olla vielä jotain. Tää on vittu tyhmä, että istuminen on niinku sama saatanan. Minkälainen sulla on istuminen? Mä naskaran taas, kun mä laitan. Istu. Istumaton istu. Kattona. Eli mä menen kyykkyyn. Tää vaihtaa vaan puolta, kun laittaa tätä. Jaa, se menee polvelle. Vai mitä vittu? Vitsi tää pallo kyllä lakaa tässä. Nyt mä istu. Niin se menee polvelle. Ja, nyt mä menen kyykkyyn. Voi vittu. Jaaha. Dance body, du du du, du du. Toni, tuu kattoo se vitun luola. Mä kävin siellä. Destiny suuri tiipakki. Kaikki mukaan. Tuu Toni kattoo se luola. Tartutaan kohta kaikkiin tää. Toni, tuu. Mikä rakat? Siis ei se mikään luola, mutta sulla on kellari. Vittu, kun sä käytät Ghost, niin sä näet ne. En yritä johdatella... Asetta, niin johdattaa Tonnia tonne kellariin. Kato. Eikä tuu enää näkee päivänvaloa sen jälkeen. Oho. Otappa Ghosti, kun pääset sen alas. Mistä? Toi muuten jatkuu jonnekin. Siinä on joku ovi tuossa vähän matkan päässä. Mutta... Näkymätön. Mut sit mä mietin, et pääsisikö tonne sisään sitten. Varmaan sit kun ne jaksaa kuitenkin tehdä sen. Kuitenkin kun DLC sen. Vittu sitten kolmen niin. Vuoden päästä ne ehkä pääsee. Niin. Sama kuin Destiny 1. Sama kans tonne talon sisälle. Pääsisiköhän täältä? Tässä on nyt tänne laskeutunut. Oho, katsotaan olla joku kirves täällä näin. Missä? Kirves huikeeta. Kirves. Joku on joutunut koodaamaan kirveen näköisen objektin tänne. Missä vitussa?
Missä on kirves? Tippu taas järveen. Onks toi vittu kirves? On se kirves. Onko se kirves? On se kirves. Vittu, mitä helvetta? Vittu toi häiritsee, kun toi saa tulla. Se maa. Se on kerran, kun tulee maali, niin siinä väliin varmaan tulee. Niin. Mikä toi on toi paskaks mennyt paska tuolla? On Traveler. Ai siis onks toi Traveler? Ei kai. Se voi muuten, voi se vittu ollakin. Mä en tiedä mistä te puhutte. Mutta et sä tulee niit toweri, niit valoi, niin mä oon ihan varma. Mitä tower on vertu ihan su... Täällä on, tiedätkö, täällä on tää, mikä täällä on, tää laituri. Täällä oli kans jonkun näköinen city. Big city life. Tästä saa jotain, mitä vittu sit saa kai. Eiks kiinnostaa jotain tehtäviä täällä. Bounteita. Täälläkin ovi auki ja ei sisään mitään asiaa. Tuo on niinku näkyy joku mesta. On joku tuuli tuo. Tässä on se asehomo. Tässä on Black. Mikä toi Dead Orbit? Niin. Ai. Onks tässä siis tulta tos noin? Mitä helvettiä? Jään siis kertoo tää vaan hehkuu, mut siis missä on liekki animaatio? Tapetaas mut tänne. Sinne on vaan laitettu joku hehkuva lamppu saatana. Niin tää joku liekit. Bloom-efekti päälle. Mikäs tää on tää kapseli? Se varmaan on iso kahvinkeity. Mm. Hei, mikä tässä on turn off? Ui juma, kato. Valon voi laittaa kiinni. Mhm. Jännää kun... Jännää kun pääsiäinen. Destiny jännit. Atte kysyy mikä on peli-idea, siis ei oikein mikään. Tapetaan yrkkejä ja juostaan niitten ohi. Sounds like a plan. Huomasi, että tässä pelissä voi uija. Ei tässä kyllä voi. Ei vittu, tässä ei voi hyppää sen rannalle saada. Pitäis hyppää tuohon, missä mä olin. Ihme, ettei tää huku saatana tähän. Tää on semmonen uima hyppy, et huhu. Tää on tämmönen täälläkin on reikä seinässä, ei varmas pääs sisään, hei mitä vittuut. Onks toi pallo vähän varmaan suomalainen? Toni, oot sä ollut tää sisällä? Ei oo suomalainen. Toni, tuu tänne. En mä, missäköhän vittu saa. Tuu tänne, tässä pääsee sisään, tässä toista pääsee oikeesti sisään. Missä työ ootte? Kato, pääseekö tännekin vielä? Ui, tännekin vittu pääs. Mikä vittu tää on? Se on joku kello. Se on autotalli. Mikä tää? Täällä on joku suihkulähde, missä on vettä. Mikä tää on? Tää on suihkulähde. Mitä vittu on? Tää on Resident Evil 7. Vittu pitäis pelaa loppuun se joskus. Vittu. Saadaan pelottaa. Missä on susukulaisessa, missä on USA? Ai niin tää. Se on varmaan VR:nä aika pelottava. Siis on. Ei se niinku, mä testasin sitä demoa, niin ei se niinku tuntunut ainakaan olevan pelottava, mutta tietenkin VR tekee sen efektin varmaan siihen. No, mitäs MP:tä löytyy sitten, Toni? Tää vittu on aika paska vittu siis. Siis sit näkis missä ne vendorit on, niin taas ollu ehkä vähän kivempi. No Postmaster esimerkiksi on tuolla ihan alus minne spawnataan siellä lähellä. D-torpetti paskeinen on tuolla yhdessä paikassa. On se käynyt tää? Lop. Pönki. Ei täällä on siis... Ei tää kyllä 70 arvona. Hyvät kiipeilypaikat tässä on kyllä, jos vertaa tohon toweriin, mutta siis...
Mut oon ihmettänyt, että tää ei oo yhtä copy-paste kuin... Tätä ei niin copy-paste, on oikeesti tehty uusi alue kuitenkin. Ei ne voi sitä 70 muuten lypsää. Niin, pitää nyt siis vähän olla. Siis satane, ei tätä 70 voi pelaa. Kun 3 kuukautta. Oi sale, se meni siitäkin. Tässä on tää uusi kiipeämispaska viikinkin, että jos sä osut johonkin vittu reunaan, niin se ottaa kii siitä ja menee. Sillä samalla tavalla kuin PvP:ssä ja tuo... Niin let's grab, niin... Se on tää... Siis mitä? Se on tän pelin paras uudistus. Se on tän pelin paras uudistus. Ui vittu, hei! Toni, ei mitään. Sitten tää on hauska tää jalkapallo, mut siis toi pallofysiikatkaan, se ei muuttunut ollenkaan. Se on vittu vieläkin tommonen vittu. Se on ihan sama saatana mystikki. Hei Taavo, tuu... Pallo, mikä siellä Towerissa on. Taavo, mä näytän sullekin toi raiskaus kolosen tuolla, tuu peräs, hei mä näytän sulle. Missä sä oot? Tässä. Kato se kartasta vihreä pallo. Uudistus. Mä oon tässä sun selän takana. Kato, raiskaus kolosen kaikkein ootas. Kiipeet tänne ylös, niin mä näytän. Tää on semmonen kolonen tossa kallios, että kun toinen menee siihen ja toinen menee siihen eteen, niin se ei pääse sieltä mitenkään pois. Me yritä kävellä tonne niin syvälle, kun pääset tonne koloseen tossa seinässä. Joo, sitten... Joo, me vaan... Joo. Ja nyt jos pääset sieltä pois, niin olet vitu kova jätkä. Ei vittu, se tuli heti sieltä pois. Noni, Taava tuhos raiskauskolos. Oota, yritetään me uudestaan. Okei. Okay. Me sinne niin syvälle, kun pääset. Noni. Vittu sieltä tuu minnekään sen! Vittu sieltä tuu minnekään sen! Saatana! Yritä saatana vaan. No niin, nyt se ei onnistukaan, tiedätkö? Mä kusin sen takia, koska mä en juossu sua päin. Nyt mä yritän koko ajan niinku tulla forssilla. Oi, hoho! Kato! Tuu. Mä pääsin, yes. Kyllä se pääs pois, kyllä se pääs pois. Ei jumala, menee palloihin. Tahvo dansis with Jere. Kokeilepa saatana, pääsenkö mä pois täältä? Yritä koko ajan painaa tänne päin silleen, sun pitää ihan koko ajan vauhdilla tulla. Joo. Oi. Ei se. Sun pitää painaa pohjassa L3 silleen niinku et... L3 pohjassa eteen. Niin. Ai saatana. Kyllä sit pääsee. Noniin, raiskauskolokaa ei toimi. Noniin, se siinä. Hei, testataan päästäks me tonne myllyyn. Joo. Ja viikinki lähti. Siis myllyy, minne myllyy? Siis no, sinne tää päälle vesi, päälle. Eiku, niin tää vesihemmeli, mikä on? Ei. Sinne sisään pääsee, mutta kyllä se päällekin pääsee, mutta ei siihen tolleen pääse. Sun pitää mennä sinne sisälle ensin ja sitten tuonne katolle ja sitten sä voit kävellä siellä niinku joku hamsteri, saatana. Voi perkele hamsteri. Ei vois uskoa, että tähänkin on käytetty varmaan 500 000 000. En tiedä mitä tähän on käytetty. Katuskohan servo, jos kaikki tulis tähän näin. Kuule hei, tähän ei muuten oo käytetty yhtään mitään, vittu. Tää on copy paste. Mistä tää? Ihan selpä... Tää on copy paste vittu Destiny 1:stä. No ei tää oo, mut siis tää peli niinku suurimmiksi osiksi. Miksi kehitellä pyörää uusiksi, kun voi vain kopioida sen? Ei tässä tippu näin pääse. No nyt tästä, pääse. Ja tästä pitäis maksaa 100. No vähintään 70. Siis ei hei, tuu juoksee tänne päälle. Tää on tän pelin paras juttu, hei Toni. Missä sä oot? Ai, niin se, niin siinä... Täällä juostaa. Kunta nousee ja vitutus kasvaa. Miten sä pääset sen? Meet siihen paskaan ja sitten se jossain vaiheessa nappaa sut kyytiin ja sitten se nostaa sut tänne ylös. Ja sit hyppäät tohon katolle ja sit hyppäät siitä katolle tänne. Sun pitää osua sinne sisälle sellaseen oikeeseen kohtaan, niin sit se nostaa sut tänne. Se on yksi tapa päästä tänne. Siis tohon katolle eka. Näin. Meet siihen... Niin siis joo. Hittää pitäisi. Sitten pelin paras juttu on oikeesti se let's grabi. Se on näin. 70 € let's grabi.
Oi vittu. Me varmaan käytti 7 miljardia sen kehittämiseen. Tämän pelin kehittämiseen on käytetty vittu jonkun saatana viikkorahat korkeinta. Oot sä täällä? Sä et jaksanut kävellä tätä. Mitäs mä jään tää sun eteen? Se pakottaa mun kävelyä. Ei, se me vaan putotaan molemmat. Tai mä putoon, jos sä työnnät mut silleen. Mä itse näitä nauhoja pitkin, näitä vitun... Jos kerran näitä... pelin tekijät tekee uuden pelin, niin miksei sit voisi olla erilainen? Kysy bassamies, niin. No älä niin. Vittu muuta. Koska... Niin. Koska... Nyt oli, koska... nyt oli se hyvin sanottu. Kopioida. Koska... Nyt oli vitun hyvin koska sanottu. Koska it makes money. If it makes money. En mä tiedä vittu mitään. Eihän ne pysty Unchartediakaan lopettaa, kun perhana se tekee niin paljon Sonylle rahaa. Se vitun paskapallero täälläkin. Uncharted on sentään hyvä peli, mutta... Pääsikö tänne kräkkäämään? Vittu kun mä kräkkään itten tänne mä oikein kunnon diiteli. Voi vittu. Pääsisikö tonne Toni? Näetkö kun tuolla on tuolla missä on noin vitun lentoalukset mihin ne laskeutuu. Tuolla on tuosta kamoverkkoa vitus tuolla ylhäällä. Niin pääsikö sinne jostain? En nähä varma. Oho vittu mä nyt katsot kun tää yks vetää. Täällä on futi, tiukat futismatsit menossa. Voi jesse. Nähähähä sä tipuit. Joo mut... Katoppa tonne noihin kamo, missä on noin vitun naamion verkot tuo. Kyllä sinne pääsee, mut pelkät naput on. No näytäpä yes! Miten sinne pääsee. Näytäpä miten sinne mukaan pääsee. No tätä vitun köyttä pitkin. Niin mut siis tonne missä on noin verkot tuolla, vittu tuolla noin. Miss? Ai tonne. Niin. No eiköhän ne ole läpinäkyviä, ei niistä kuitenkaan pääse, vaikka sinne jotenkin ihme jutulla pääsis hyppää. Enpä tiedä, käydäänpä kahtomassa. Kun mä nyt pääsen siihen ensin, saatana. CNL. Miten? Tää kivasti tökkii tää kävely, kun tää on tota... Ei oo tarkoitettu tänne mennä. Mene vaan. Jes, mä pääsin tänne. Juu, sitten tästä... Tästä pitää climbia nyt sit jotenkin tonne puun latvaan. Mistä tästä nyt muka jumppais tonne? Ai vittu mistä? Mä veikkaan, että vaikka sä hyppäisit tonne jotenkin, niin sä lentäisit vaan läpi. Mä veikkaan, että sinne ei pääse hyppäämään ees. Täällä on paras katsomapaikka täällä näin. Siellä on noin sun erottiset tanssijat. Tonne puun oksalle saatan. Aa, puun oksesta suoraan läpi. Jaaha. Jaaha, sinnekin. Kuolit sä sinne. Todellakin. Mä tykkään miten sä oot tohon YouTube-juttuun laittanut ton kaikki capsille. Näkyy paremmin. Ai, call. Odotatteko Far Cry 5? No ei kyllä odotat. Mä en tiedä, se vaikutti vähän tylsältä. Sekin vähän pudonnut sitä kauhugenrestä pois. Aha, tulee crashes. Tuon pappala. Ai niin vittu, mähän menen tonne saatana safe crackiin. Tuleekohan ensi viikolla mitään hyviä alennuksia? Tän pelin voisi ottaa alennuksessa vittu ilmaiseksi. Se on aika läppä, kun peruin ton peliin.
ja se silti näkyy siellä, niin mieti, kun saat se vittu ilman. Niin, ne, mieti, kun sen pystyy ladata sieltä sitten. Sille lupaat hänet, et lataa sitä sitten. Vitut lupaan. Täälläkin on joku vitun vendori saatu. Miten te jaksatte sitä futista? No en mä kyllä tajun miten sitä jaksaa. Tässä nimittäin. Vittu se futiksen kanssa. Missä mun pallo? Voi vittu. Voi viinikellaris. Mä en tiedä missä mä, mikä tää niinku on ees. Se on varmaan viinikellä. Ai vitsi mikä veto. Onks teille duali menossa? Nyt on yksi vastaan kakkonen. Vittu, miks tää traktori on täällä oikeesti? Mitä vittua? Mä perseis pelaa tätä futista vittu, kun toi traktori on tossa. Mä man spreadaan täällä. Pikkasen menee yli. Tämmönen farmi hitti. 10 katsoja katsomassa, kun Toni pelaa futista. Siis tää on parempi peli kuin FIFA. Tässä on niinku, tässä on niinku BioPro FIFA vittu, voi laittaa omat hahmot ja kaikkeen. eri varusteet ja niin. Rynkky selässä ja. Ai vittu. Se, jos on rupee vituttaa, niin voi ottaa tosta vähän kättä pidempään. Nyt on muuten hyvät pelit. Mikä turn off tässä on? Aa vittu, joo jees, vittu näitä valoja voi sammutella ja vittu pistää päälle. Mihin pallo hevi? Tässä on kyllä aika känniset nää fysiikat tässä pallossa. Siis on ihan vitu känniset. Sä työsit mua kuin joku 3 metriä sivulle päin sillä pallolla. Ja Toni ottaa aloituspotkun ja se menee ihan päin hemoon. Ei vittu. Missä edes se pallo on? Se oli 16 jätkää vetää. Minkä se spoonaa aina? Aikaan keskellä. Kyllä ihan hito kändiset nää. Missä pallo? Näistä. Asia. Ja taas yli. Joku tyhmä meni ihan noutaa sitä. Vähän niinkun joku kultainen noutaja. Vedetäänkö me tän jälkeen Toni vielä parit paskat? Voidaan pari vetää. Voitais jonkun näköinen conclusioni siihen vetää. Ei vittu, että aiotko aiko koostaa vai ei. Vähän mitä vittu. Siis aina mä tykkään niistä raideissa, ne on niinku... Niin siis siitä raidista, mikä tulee aluksi siinä kestää kuin joku... Oi! Mitä pari viikkoa ennen kuin se tulee ainakin ja... Eiks mä mukaan tehnyt sitä? Ei tossa lue, ketä tekee. Onks tässä niinku 3 vastaan 1 vai mitkä tänä hengit? Mä oon kaikki vasta, mä yritän vaan vetää palloa vittu. Mä oon kaikki vasta, se on minun pallo. Mä oon tää tuolle, ei tähän käy vittu, voi tietenkään istua. Paitsi tälleen kämäsestä. Mitä pallo? Se on varmaan siellä suossa. Vittu, istu tästä tuolista. Ei! Huijan, se on varmaan siellä suossa, niin. Noin.
Hämyd. Oi joo. Mitä sit, mitenkään jos tekee näin? Ei mitään, siis se on ihan sama, et miten sä osut siihen. Auttakaa! Voi ei, Toni teki maalin! Mä en kyllä vittu tiedä pystyis peli ostaa vai ei. Miten se mukaan tolleen sen teki? Tää on väärä suunta. Kumpaa maali sä pelaat? Se on ihan sama mulla. Se otti sivusta. Se ei käynyt. Se otti sivusta. Nyt on 2-2, no niin. Kännisimulaattoria. Pysykää alueella. Nyt meni kyllä yli. Se on vittu let's grabi. Tän pelin nimi on pitänyt vittu Destiny. Oi, mene! Let's mene, grab. Yes. Piu, piu. Tää tiimit. Minä, Jere ja Tahvo Tomppa. Kumpi on nyt kummalla puolella? Mennä. Siis... Siis te ootte siellä ja me ollaan täällä, noni. Onks mulla tää hiljainen tyyppi? Oo. Jere tulee keso. Oi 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 ei! Ei vähän pitkällä. Oi minne vittu? Miss? Ei! Sä tiesit sen pihalla. Sä hain. Meidän aloitus. Vetä ja hakee. Oi mikä vetoo! Vittu tää tulee saatana koink. Vittu minne vittu tulee. Mertaranta selostamaan tätä. Noni, sinne niin. Ei! Ja sinne niin. Mene! Mitä? Meni se! Oi oi oi. Vasta hyökkäys. Tässä on yks miten se istuu tuossa toi kiselekki. Oi oi ei, oi! Ei. Oh, mikä pelastus maaliviivalta. Pallo pois. Mihin sä se... No sä rikoit tän peliin. Siis, no nyt se lähti. Me ei pelaa. Tahvo ohi siitä. Pitää Tomppa ohittaa. Ei vittu, missä? Missä Jere? Mä oon täällä sen kiselläkin kaa. Ei, tuu Jeesa. Missä se pallo? Okei, mä tuun. Vittu, mä otan ilmasta se. Tässä pitäis olla ballcami. Ota Jere. Oi, oh, sieltä niin. Oi, oi, oi. Ei, ei. Kulmakin. No miks sä työn sitten sinne lampeen taas? Nyt tulee. Mä otan tän raktorin vittu tästä. Aha. Se kyllä lähtee vittu miten sattuu. Oho! Ei! Niin se meni. Oi, oi, oi. Tonni, älä potki sitä pois. Alueella on vielä. Sivuraja, hei! Oo, tässä pelissä DLC. Salee vittu. 30 DLC tulee sivuraja heitto. Oi vittu. Vielä pysy alue. Keso! Jere! Missä Jere? Vittu Jere! Tää saadaan runkkaa se killsäkkii siellä. Nyt Jere tulee keso. Kauhea tommonen. Oota, mä tämän pusku. Voi jumala. Oota, ei oo ohi. Ei oo. Hei, pallo on varmaan siellä suossa. Joo, Tahvo, se on vielä siellä suossa. Joo, käy hakee sieltä suosta. Ai vittu, oi, oi, oi. Tää Tompasta ei kyllä mitään hyötyä. Ja nyt tähän tulee joku kolmas pelaaja. Op. Kato, nyt ei tästä ole mitään hyötyä. Sinne hävisi.
Takasi. Oi hyvä. Ei, vielä. Ei vittu se. Mitä? Se katosi just. Sen takia se menee, jos se edes menee sinne alueelle, niin se vaan katoo. Mikä vittu toi nyt oli? Mihin se lensi? Oi. Kato nyt, mä opin pelaa Destinyä ja... Jei, Toni, sä ilotulitte. Mihin se lensi? Siis sun tuliks sulle ilotulit äsken? Tulihan tossa äsken. Eihän tullu. Siinä on kaksi. Tähän päin helvettiin tää. Vittu kuuluu hauskaa ääni kun... Se saattaa muuten... Eiku ei, en tii. Vittu täältä pystyy tekee hassusta, kun menee tänne katolle tänne portaat, että erään kääksään tai vaan vittu hakkaat ylipäätänsä tuohon kattoon ja kuuluu se lassu ääni. Tuu kokeilee, jos haluut tonne. Siellä on kolme minsaa farma. Tuu hakkaa sun päätä tänne. Eli kun mä voidan tän. Et sä enää ehdi tänne. Siis pallo. Siis välissä menee ihan saatanölle, sit se vaan katoo. Matutski, moro. Oi, oi, oi! Mikä päivä FSN on? Katsotaan jos huomenna kerkeen. Älä mikä turnoffi tässä oli? Se hävisi. Taas pallon. Vittu. Tässä pelissä on pelkkää vittu turnoffia vaan. Kolme. 3-0. Tomppelesta ei mitään hyöty. Huomenna varmaan koitetaan. Mitä, missä sä Jere oot? Tuu tänne katolle. Mitä sä pelaat? Siis farmi. Tuut sä... Sä voit oikaista sieltä paskapaikasta, jos sä haluat. No missäs vittu tää on? Sä voit joko mennä sieltä myllyltä tai sit oikaiset tuolta. Oikaiset täältä. Joo, siis mä tuun täältä. Joo. Munelta FS, no ei vielä, ei mitään aikaa vielä. Mikä jos sit tuut vaan tänne? Perunan sit tuut vaan tänne näin ja... Sit meet vaan tän, meet sinne, meet tänne alle. Sit vaan ränkytä X-ää, me kyykkyä ränkytä X-ää siin portaan, että no niin sit kuuluu vitu hauska ääni, sulla on äänet päällä. Ränkytät vaan X-ää siin. Siis tässä. Niin. Aha. Mitä kyllä me? Kuule vittu savu nousee vaan. Savu saatana vaan nousee. Kato nyt tuolta. Täriseekö teillä ohjaajat samaan aikaan mulla? Joo. Mulla on tärinä pois päältä. Mitäs täriseekö? Mistä vitu savu saatana vaan nousee lakku? Alle minuutti muuten aikaa tää paska loppu. Oikeesti? Mm. Siis tää loppuu tää. Mitä helvettiä? Tää kestää tunne. Niitsari! Ei kuollu. Se näyttää siltä, että sä hyppit tän rautajutun läpi. Voi ihan fiini kellari. Voihan viikakellari. Missä tottais viikal minuutille räjähtää joku tulee teet semmonen tasatunnin joku kilautus? Saa nähdä mitä tulee vittu. Tää joku välivideo. Pre-order now. Vittu. Maksa 100 €, että voit jatkaa farmissa oloa. Tuut sieltä tänne penkille istuu mukaan. Missä vitun penki? Ei me voida siellä olla, kun me lennetään vittuun täältä 8 sekunnin päästä. 5, 4, 3, 2, 1, close. Destiny server has been shut down. Miksei me lähdetty menee? Vähän veikkaa, että tässä on vaan silleen, että lennä. Lennä pois, vaan täällä voi olla niin kauan, että lähtee menee. Vittu taas sun kyykkys, saatana. Arvaa, onks mä kyykyssä vai istumassa? Sä oot polvella.